Moi taas ja tervetuloa tämän vuoden viimeiseen videoon. Mä näytän tässä vähän meidän joulupäivää. Mä en jouluaatosta oikeastaan hirveästi nyt kuvaillutkaan, kun se on aika semmoista suomalaisille tuttua ja semmoista tavallista, mutta mä vähän joulupäivänä kuvailin, meillä oli sukulaisia syömässä ja sitten kävin kuvailemassa meidän Jarujokea, joka tulvi kovasti tässä välipäivinä. Eli semmoista luvassa tässä videossa. Toivottavasti tykkäätte ja kiva kun olette täällä katsomassa. Meidän joulupäivän ruokapöytä. Meillä on brasilialaista vähän niin kuin grillijuhlat täällä. Täällä on valkosipulileipää, farofaa, niin italian salaattia, riisiä, maniokkia, eiliset perunat paistettuna, salaattia, rosollia, kinkkoa, grillilihaa ja sitten vielä vähän noita kylmiä tuolla. Onko sun nälkä jo? Hyvä, mennät syödä paljon. Ah, não, acho que tem só um lado, eu não sei. Lukas ja Davi testailee täältä. Nyt sieltä lakkas tulemassa taas. Lukas ja Davi testailee täällä tämmöistä Davin joululahjaa, jolla tehdään tämmöisiä smoothieja. Tai tämmöisiä, mitä nämä nyt on siis suomeksi? Mä en tiedä näitä, en suomeksi enkä portugaliksi siis näiden nimeä. Nämä on tämmöisiä smoothie bowleja englanniksi. Tuleeko hyvää, luulet? Tässä on nyt jäätynyttä banaania ja jotain jäätyneitä marjoja. Onko hyvää? Parempaa kuin jäätelö. Tämän koneen masteroinnissa on vielä vähän hommaa. Tämä ei ole mikään järkyttävän iso kone. Tämä on tämmöinen ihan simppeli juttu. Laitatko vähän marjoja sinne tällä kertaa? Vähän lisää marjoja. Okay. Oho. Se oli varmaan hyvä. Odota, se on jo aika täynnä. Peraí, deixa eu girar que eu peguei a mãe aqui. Sieltä tulee, jee! Tem que girar também pro outro lado, Lucas. Senão vai cair. Eikö se näyttäisi toimivan nyt hyvin tuohon Já suuntaan, tá mihin Lukas criando um kääntyy? montinho, Lucas. Aqui. Tá bom. Vau, hyvälle näyttää. Agora banana. Agora eu Jee, vou terveelliset välipalat. Banana, Davi, banana. No niin, joulun kunniaksi tuli tämmönen taiteilijafiilis tänään päälle. Mä kaivoin mun pastelliliidut esille. Tää rasia on siis ihan reliikki. Mä on pakko näyttää. Mä oon ostanut tän Kostarikasta silloin, kun mä oon ollut vaihto-oppilainen. Mä oon siis laittanut tähän päivämäärän. 24.9.93, siis ajatella. Francisco Jobet tavaratalosta ostettu. Maksanut jotain, mitä? Nyt tässä näkyy huonosti. 1100 jotain kolonia. Mä en muista enää, mitä se on dollareissa tai missään muussa valuutassa. Mutta joka tapauksessa mun reliikki pastelliliidut, joita on kyllä hyvin käytetty. Mä teen tämmösen Pinterestistä löydetyn tämmösen idean. Katsotaan minkälainen tästä tulee. Mä näytän kohta. Tällainen tässä sitten tuli. Tässä on niinku 4 vuoden aikaa kai. Tämmönen näin. Idea Pinterestistä. Ei ollut vaikeeta. Sanoisin, että oikeastaan kuka tahansa voi tehdä tämmösen. Jos mä osaan, niin mä laitan sen linkin tähän alas. Mä tulin nyt tänne meidän Jarujoen rannalle näyttämään, minkälaista täällä on nyt kun tulvii. Eli silloin 5 kuukautta sitten mä tein videon täällä, että me oltiin kalastamassa täällä perheen kanssa ja täällä joen rannassa ja kuvasin aika paljon täällä. Puhuin siitä, miten se silta on, niin kuin näyttää tosi korkealle, mutta sädeaikana se on niin kuin tarpeen. Ja näytin vähän, että miltä niin kuin näyttää täällä joen rannassa. Ja nyt tää näyttää tämmöiselle. Mä käännän kameran ihan justiinsa. Tässä mun takana on tie, jossa meidän auto oli parkissa silloin viimeksi. Ja kaikki tää vesi tässä mun takana on sitä semmoista hiekkakenttää, mitä mä näytin silloin. Mä laitan tähän semmosen pienen klipin siitä aikaisemmasta videosta. Tää on kaikki sitä hiekkakenttää. Mä käännän nyt kameran, niin mä pystyn vähän selittämään ja näyttää paremmin vielä. Elikkä tässä menee nyt tää on se tie, missä meidän auto oli parkissa. Ja mä kävelin siitä autolta niinku tohon suuntaan, eli tää kaikki on sitä hiekkakenttää, missä mä selitin, että on tapahtumia ja sellaista. Ja tuo näkyy itse asiassa tuolla kaukana semmonen talo. Ja miten hyvin tästä, jos mä vähän zoomailen vaikka. Tuolla on toi talo, joka on nyt siis lähes, niinku vesi on lähes siellä niinku niiden lattian tasolla. Ja se on siis semmonen jaloilla seisova talo. Mä en tiedä mikä se on suomeksi, semmonen palafitas. Ja nää puut kaikki
meinasin jäädä ton traktorin alle kauhistus. Ja mitä se meinaa tehdä, mutta... Niin, tässä näkyy nyt se silta, joka näytti niin kovin korkealle silloin, tai vähän niin kuin tarpeettoman korkealle silloin 5 kuukautta sitten. Ja nyt on vesi noussut jo noin paljon. Tämä on hauska juttu, siis vaikka tämä joka vuosi lähes tapahtuu, niin tämä silti aina niin kuin jaksaa kiinnostaa ihmisiä. Tänne tulee paljon paikallisia aina katsomaan, niin kuin mekin nyt tultiin. Nämä isommat puut tässä etualalla on semmosia, mitkä normaalisti siis ei ole veden vallassa. Ja sitten tuolla taaempana näkyy niinku toi pusikko, niin se on sitä rantapusikkoa, minkä niinku jälkeen on se semmoinen niinku joen penger siellä. Eli noitten niinku puskien takana on se normaali joen uoma. Ja tässä näkyy, että tämä virtaus on aika kovaa myöskin, eli ei tee mieli joutua tonne veden valtaan kyllä missään nimessä. Ja tuolla taaempana näyttää olevan taloja, joihin on jo vesi valitettavasti päässyt. Tässä on myös muutama talo. Nää nyt sentään seisoo jaloilla tää talo, mutta kyllä tässäkin näyttää niinku vesi jo päässeen tähän tontille. Me mennään vielä tonne sillalle ylös katsomaan, että miltä siellä näyttää. Tultiin tänne sillalle vielä katsoa, miltä täällä näyttää. No, tää silta itsessään ei ole mikään kävelijän unelma ollenkaan. Autot menee vähän liian läheltä. Tää silta tärisee siis todella pahasti. Tää on tosi ikävä, mutta mennään kuitenkin eteenpäin vähän se vielä. Nyt me ollaan tässä suurin piirtein keskellä siltaa, eikä tuu autoja, eli mä voin filmata tässä. Tässä on yläjuoksulle päin. Ja sitten tästä tänne alajuoksulle päin. Eli tässä on niinku tää normaali joen uoma. Ja sitten se on levinnyt tänne näin tälleen. Eli se on tullut siitä, se joen törmä olisi tässä näin, missä on nämä kasvit. Ja se on siitä sitten tullut sen monenmetrisen törmän yli ja levinnyt tonne. Tää on siis tosi epämiellyttävä silta kulkea. Tää on tosi matala tää kaide. Pudotus on korkea, virtaus on kova tuolla alhaalla. Siis tää tärisee niin paljon, mun mies pöllöilee nyt tossa edessä. Tää tärisee niin paljon tää silta aina kun menee joku iso auto. Tää on tosi ikävää. Mut tämmöseltä tää näyttää siis aikamoista kyllä. Ja tää ei ole vielä edes niinku ihan pahin tulva, mitä mä oon nähnyt. Koska toi asfalttitie tossa niinku oikealla, niin sinne on mennyt vettä myöskin ihan pitkälle joskus. Eli tää ei nyt vielä ole edes pahin. Tää on semmosen niinku ehkä 3 päivän sateen tulos. Täällä on satanut nyt niinku 2 päivää sillä lailla aika putkeen ja sitten 1 päivä sillä lailla niinku on and off. Niinku. Ja varmaan siellä joen yläjuoksullakin on satanut, koska tosiaan tätä vettä on näin paljon. Tuosta Sharonjoen tulvasta on nyt muutama päivä aikaa ja siellä on kuulemma tänään jo vesi laskenut semmoiselle normaalitasolle, mikä on tosi mukava juttu. Erityisesti niille ihmisille, jotka asuu siinä joen lähellä, koska on varmasti ihan hirveetä, kun omaan kotiin tulvii vettä. Mä en voi edes niinku kuvitella, mä en ole semmoista joutunut koskaan käymään läpi onneksi. Mä haluaisin kiittää. Mä oon tehnyt 25 videoa tänä vuonna ja mä oon todella iloinen ja kiitollinen kaikille, jotka on niitä käynyt katsomassa. Se on ollut mukavaa, että täällä on ihmisiä käynyt ja tykännyt näistä videoista ja katsonut näitä. Se on tosi mukavaa. Kiitos siitä oikein paljon. Ja mä toivon teille jokaiselle oikein hyvää uutta alkavaa vuotta 2021. Videot jatkuu tammikuussa ehdottomasti, eli nähdään pian. Moi moi!